Tervehdys! Nyt pääsen vihdoin viimein esittelemään tämän aurasysteemin ja vähän aurausta. Itse olisin kaivannut aikoinaan, kun auraa etsiskelin tämmöisiä videoita, missä olisi esitelty hiukan auran toimintaa. En hirveästi löytänyt. Nyt kannan korteni kekoon. Eli merkki on Click & Go 2. Ilmeisesti tämä pitäisi olla aika uusi malli. Eli aura asennetaan hyvin nopeasti. Seuraavanlaisesti. Ajetaan mönkiä auran päälle mahdollisimman keskelle. Helpottaa asennusta. Aura on siinä hyvällä hollilla. Vapautetaan vinssiä riittävästi ulospäin. Tämän jälkeen laitetaan keskimmäiseen lenkkiin toi köysisaru ja sitten viimeisen. Sitten nostetaan auraa ylöspäin vinssin avulla. Saadaan tää aura vähän niin kuin leijumaan tossa ilmassa. Ja täällä on tämmöiset nipukat kautta tämmönen kiinteä teline. Mihin tää auran takapää on. Ja se käy tosi helposti. Auraa hiukan nostetaan ylöspäin, laitetaan toi kohille ja vapautetaan. Eli tässä on se nippu. Sen jälkeen lasketaan auraa alaspäin. Ja otetaan keskimmäinen lenkki pois. Ja nostetaan aura ylös. Aurassa on kääntyvät kulmat ja ne toimii siten, että painetaan jalalla vapautinta ja aura kääntyy haluttuun kulmaan. Näitä on olemassa sähköisillä moottorilla toimivia, mutta ne on sitten hiukan jäykemmille jätkille tarkoitettu. Mulle kelpaa tää. Itse auraan tietenkin tällä, että se on tässä viimeisesti näin, se pyyhkäisee mukavasti lumet sivulle. Nyt ei ole paljon lunta, mutta pieni tämmönen aurausesittely tuossa naapurin tiellä seuraavaksi. Ei muuta kuin menoks vaan. Vinssin avulla ja noiden saranoiden avulla, taittokulman avulla, saa nostettua vinssillä tämän auran aika ylös, niin pystyy ajamaan aika
aika näppärästi, vaikka on vähän maasta aloitusteksti. Kesällä niin valkosipulia. Ja kuka tykkää valkosipulista, niin täältä sitä saa. Miksi mulla ei ole hanskoja, niin haluan sillä kertoa, että tämä onnistuu myös kädettömältä ihmiseltäkin. Kädettömältä ihmiseltä? Niitä ihmiset, kellä on sormet jää. Ei mitään pikkuniperryksiä, isoja liikkeitä. Eli lasketaan aura alas. Napista.
Sen jälkeen irrotetaan salpa. Pitää muistaa olla tarpeeksi. On tolleen. Sitten se on irti. Sitten ei mitään muuta kuin painetaan jalalla tosta vaan alas ja vedetään aura irti. Se on siinä. Olen itse ollut tyytyväinen. Syy miksi mä halusin kuvata tässä video on se, että kun etsin auraa, niin olisin kaivannut jonkinlaisia esittelyvideoita. Tässä nyt yksi niistä.